Terve lapset, Piippasetä täällä taas. Mitä kuuluu? Kukku luuruu, Piippasedälle kuuluu hyvää. Tänään on taas askartelupäivä. Mitäs luulisitte, että tänään askarrellaan? Isin pikku virheilmoitukset. Arvaisiko Marjaana sieltä, mitä askarrellaan? Tai Leevi? Kyllä, aivan oikein. Piippasetä askartelee tänään hiukkaskiihdyttimen. Hiukkaskiihdyttimeen tarvitaan 2 osaa. Molemmat löytyy Isin työkalupakista. Ensiksi tarvitaan pihdit. Tällä on kätevä korjata, jos Piippasetään esimerkiksi tulee jokin vika. He. Sitten tarvitaan taas Piippasedän väristä teippiä. Näin. Lopuksi tarvitaan tietysti myös niitä hiukkasia, mitä kiihdytetään, mutta Piippasetä esittelee ne teille myöhemmin, pikku mussukka-pussukat. Otetaan Piippasetä-teippiä, sopiva määrä. Tästä saadaan hiukkaskiihdyttimen kiihdyttävä osio. Tälläkin on kätevä, aiheuttaa ylimääräistä päänvaivaa brittisijoille. Onkos Marjukka siellä koskaan rakentanut ritsaa? No niin, sittenhän se on helppoa tehdä myös Piippasedän suunnittelema hiukkaskiihdytin. Laitetaan teippi pihtien ympärille ritsanomaisesti. Kas näin. Ja siinä meillä on hiukkaskiihdytin. Sitten tietysti tarvitaan niitä hiukkasia. Ja niitä meillä on varastoituna tänne pulloon. Katsotaanpas, saadaanko me kaadettua vähän hiukkasia. Blum, blum, blum. Oho! Sieltä pullosta ei tule mitään. Hiukkaset ovat nyt päässeet jäähtymään. Voi. Mitäs nyt tehdään, Jorma? Aivan. Lämmitetään hiukkaset. Lämmittämiseen tarvitaan lämpöpatteri. Sellainen löytyy joka kodista. Laitetaan lämpöpatteri päälle. Kliks. Ja sitten pullo viereen lämpenemään. Noin. Ja katsotaan sitten, onnistuisiko hiukkasten kaataminen.
simsala, bim, no niin. Sitten meillä on hiukkasia kiihdyttimessä. Noin, kas näin. Ja tällä hiukkaskiihdyttimellä on kätevä käydä näpsimässä brittisikoja nekkuun. No niin. Onkos piippasetä kertonut siellä pikku bittijonoille säteilyn vaaroista? Säteilyä vastaan piippasetä suojautuu aina säteilyrasvalla. Kas näin. Säteilyrasvaa saa hyvin varusteltujen S-ryhmän sekatavaraliikkeistä. Rasvaa kannattaa sidellä joka puolelle. Kas näin. Ja näin hirvittävän vaarallinen pupsis. Säteily ei pääse vahingoittamaan isin pikku keltiäisiä. Kas näin. Siitä voi ottaa pikku huikan myös. Noin. Sitten piippasetä opettaa teille, miten keitetään pontikkaa. Pontikan keittäminen polttoaineeksi on erittäin hyödyllinen taito silloin, kun uraani on lopussa. Pienenä robottina joskus vuosia sitten, kun piippasetä oli lastenhoitorobotti, piippasetä keitteli pontikkaa harva se päivä. Pontikkaa keitetään ottamalla purkki, jossa on valinnaista alkoholijuomaa. Nuka-Cola on erittäin hyvä tähän tarkoitukseen. Laitetaan se patterin viereen. Sitten tietysti tarvitaan pontikkapannu. Pontikkaa keitetään höyrystämällä alkoholia lämpösäteilyn vaikutuksesta ja johtamalla se letkulla pontikkapannuun. Simsalabim. Siitä vaan sitten patteri taas päälle. Klik. Ja odotellaan hetki, että pontikkapannu tulee täyteen. Pontikkaa keittäessä täytyy muistaa, että ensimmäiset tipat kannattaa juottaa lähimmälle brittisialle. Piippasetällä ei tässä tällä kertaa ollut yhtään brittisikaa lähistöllä, joten kaadetaan vähän pois. Lumpsis. Ja loput voikin käyttää polttoaineena. Glug, glug, glug. Hyvää. Seuraavaksi piippasetä laulaa teille taas laulun, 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 laulun. Piip.